Niin. Tässä sitä lähdetään lenkille. Että näin. Iltalenkille lähdetään. Tässä näin. Tää näin. Yeah.
Tuossa on kesämä. Koulu. Nähä. Tuolla vanha, tai siis tuo Ristikankaan hautausmaa ja voisahan tästä Ai, tuolla on 8. pinkki tuolla. Ai, käännytsi tänne päin. Ai jaha. Siinä. Simolantien neste, oho.
tuolla on juna-asema, mutta ei mennä sinne mennä. Sen mie käyn kuvaamassa joku päivä. Tuossa on ABC-asema. One. Niin, sen juna-aseman minä kuvaan sitten joku muu päivä. Joku aikaa. Et siihen malliin. Tossa on tommonen. Tos eessäkin on. Okei. Hyi vittu mikä laju. Hyi saatana. Ai niin tässäkin on vittu. Liikennevalot. Thank you.
Ai tuolla lentää joku tommonen. Liehu ainakin nuo kaksi liehuu, yksi ei. Selvä. Että tää näin. Näet ainakin mitkä lippu liehuu ja mikä ei lippu. Goodwill kierrätysmyymälä lukee.